Sieltä Janne Jokiselta kiekon takaisin, sitten toiselle puolelle Homiakos heittää kiekko maaleja kohti. Hakee sieltä takaa tuolla palaa Heinistä, mutta ei tule perille asti ja näin lähtee vieras nopean hyökkäyksen. Pärssinen oli siinä mukana. Pärssinen kiekko myös pelataan Pärssinen, mutta ei saa kiekkoa maaliin. Tässä nähdään vielä tämä paljon Pärssiselle avautunut paikka, mutta tarjoaa viereen Heinänen. Maalin takaa Homiakovisille. Pari sekuntia tätä kahden miehen ylivoimaa. Jere Jokinen laukoo. Kiekko takatolla paljon. Siinä loista paikka. Ei mene sisään. Ei mene Heinäsenkään yritys. Tulee häiriköimään hänen eteensä. Tästä nähdään vielä tämä paikka. Jokisen yritys ja takatolla paljon pomppaa Heiskaselle. Hän ei saa sitä sisään ja sitten siinä lähistöllä käy myöskin Heinänen yrittämässä. Mutta ne ei uppoa siitä. Viisi maalia tälle kaudelle, mutta ei ole ihan hirvittävässä liekissä ollut viime aikoina. Näin Kaski pistää viivaan sieltä toimitusta maalille. Vaarallinen toimitus, kiekko pyörii siellä, mutta ei mene maalia. Se menee lopulta, kun Fagerström hakkaa sen sisään. Ja se on Juuso Fagerströmin ensimmäinen maali hokkipaidassa. Siellä on trafiikkia, melkoinen määrä. Sitten on Lenni Suutari paikkaamassa siellä puolustajaa. Saavat irrotettua kiekon. Jämseen Ravinskis. Kuultako Pär pysähtyy viivan päällä. Antaa sinne viivaan. Loistava tarjoulu ja kiekko on maalissa. Herra jestas, mikä syöttö vielä. Ja siellä on Eetu Paasovaara tuulettelemassa tasoitusmaalia. Tästä näkee vielä, miten tästä Ravinski saa tuon syötön käännetty ja sitten vielä namutellaan toiselle puolelle. Homiakovus siirtää nopeasti Heiskaselle. Minuutti 10 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Heiskanen, Homiakovus. Sitä syvään sitten toiselle puolelle ja kiekko on maalissa. Jere Jokinen paluottelussa maalin makuun. Loistava syöttö Kasperi Heinäselle, joka avaa nyt pistetilin tälle kaudelle tuolla tarjoudella. Homiakovus, Heinänen, katso, sitten lätty täydellisesti. Huivas, ei saa kiekkoa mieleen, enää lähdetään hokkimaaleja kohti. Läpiä jossa ollaan, tuleeko maali? Tuleehan se! Sieltä Lindsten karkaa ja läpiä. 2-2 maali on tosiasia. Jasper Lindsten rikko näin alkukausulut hänelle, mutta tästä sitten iskee kokenut kehäkettu. Karasa. Kone laituri pistää kiekon syvään, Pietilä. Keskellä olisi Heiskanen saa kiekon itselleen! Ja yllättää kyllä Reivaville Ruusin täysin! Ruus on siellä nukkumassa ruususen unta maalilla, ei huomaa, että sieltä on laukaus jo lähdössä. Etukulma ammottaa aivan auki. Jokinen lähtee sinne jahtaamaan, ei kun se Rautia, niin tietenkin Tuomainen. Siellä on maalin edessä vieläkin kaksi pelaajaa ketterällä vääntämässä maalivahtia vastaan, vaikka kiekko on jo heidän puolustusalueella. Jämseen ottaa hirvittävän niidin vastaan, Ravinskis. Ravinskis kiertää, yrittää vain vielä pientä spinoraa, vai ei mene sisään. Näin tulee vaihdossa Ruotsi tilanteeseen, näin vielä muutama sekunti tätä ylivoimaa. Heinonen lähtee laukomaan itse. Kiekko pyörähtää sieltä maalin näin kulmanen, mutta sen Tamminen onnistui pysäyttämään. Rajalla pistää yhden pelaajan laitaan, näin tulee kuitenkin sitten kiekko vieränen haltuun. Pärssinen lähtee laukomaan kaukaa, kiekko pyörii sieltä vielä irti. Sitä on loistava paikka, vielä haetaan levitys, jotta ei mene sisään. Rönkkösellä on maali auki, mutta hän päättää vielä kerran levittää. Ruotsi ei kuitenkaan saa tuosta enää kiekkoa maaliin. Tamminen venyttää loistavaan torjuntaa tästä. Erinomainen feikkilämäri. Paasovaara. Kiekkoa syvään siellä Koskenkorvaa ensimmäisenä, mutta ei pääse purkamaan Pietilä. Annette Ravinskisille paikka ja se on maali. Siinä kyllä kiekko tulee yllättäen Anneri Ravinskisille ja kultakypäränä rysykääntö yllättää Kristian Tammisen. Jos Ruus joutui pettymään päästettyään sen edellisen maalin, nyt joutuu sitten Tamminen tässä. Pietilä saa kiekon noin pelattu siihen Ravinskille. Ravinskis käy kentän pinnassa. Saa kiekon Pietilä. Pietilä lähtee toimittamaan ja siitä ohjuria maali. Jasper Lindsten tuulettaa toista maaliaan tähän päivään.
Ja Ketterä 4-3 johtoon. Dvořák. Jättä! Vihellyksen jälkeen tulee Dvořákia päin. Numeroista tullaan ja siitä tulee sitten penalttia. Kääntyykö tämä tilanne Hokin ylivoimaksi? Ohtonen ottamaan aloitusta. Tasainen aloitus, kiekko viivaan, Heiskanen. Ei saa kiekkoa kunnolla rauhoitettu, nyt se rauhoittuu hänen lapansa kunnolla. Heiskanen lähtee laukomaan, kiekko pyörisee maalin, uusi yritys Heiskasella. Kiekko vielä, sielläkin on vieläkin pyörimässä, ei mene sisään. Kiekko on jossain siellä pelaajamassa alla. Missä se oikein löytyy? Ruusi sitä peittää ja lopulta tuomarit näyttävät, että peli poikki. Kiekko on siellä jossain maalivahdin hallussa. 3 sekuntia tätä ylivoimaa vielä jäljellä. Fagerström 15 sekuntia. Fagerström ei saa kiekkoa haltuun. Kiekko karkaa vieraille. Siitä Rönkkönen syöttää. Ravinskis läpi ja tyhjä maali odottaa. Ravinskis ja rystyllä kiekko sisään. 5-3 ja pisteet lähtevät Etelä-Karjalaan tästä. Kokki ottaa tuosta vielä viimeisen aloituksen. Siihen pistetään tämä ilta pakettiin. Se on Hokilla aika tuskainen loppu tähän iltaan. Pitkä taistelu, pitkään tasaista ja lopulta tämä peli kääntyy sitten tuonne Ketterän puolelle.